Okei. Korpi Forestas, tervehdys. Me ollaan taas jälleen kerran ihanassa, kauniissa metsässä Turussa, Orikedolla, muistin. Meillä on tapana valita joka kuukauden ihminen liittyen jollakin tapaa meidän matkaan ja siinä, että on ollut meille niin kuin avuksi tai meillä on ollut niin kuin hyvä pössis, TMS, jotain tämän suuntaista. Tällä kertaa nämä kuukauden henkilöt tai kuukauden ihmiset itse asiassa, se ei aina ole yksi ihminen, eikä se aina edes ole ihminen. Tällä kertaa se on ihminen, mutta ja ihmiset, eli mulla on täällä Niko ja Sebastian. Jes, tervetuloa meidän kuukauden ihmisesittelyyn. Kiitos. Joo, ja nyt me puhutaan itse asiassa sellaisesta kuukauden ihmisestä kuin kesäkuu taisi olla, muistelisin näin. Te olette meillä niin kuin kesätyössä harjoittelijoina. Siitä iso kaunis kiitos tässä kohtaa edelleen ja vieläkin. Se oli hieno kesä teidän kanssa ja osaksi nimenomaan sen takia on ilo ja kunnia saada niin kuin nimittää teidät kuukauden ihmisiksi. Perinteisesti mä jaan teille tämmöiset niin kuin plakaatit täältä. Näytetäänkö, täällä on Niko ja Sebastian. Ja mä en tiedä, miten mä sen sanoisin. Teillä on tässä tämmönen niin kuin omat tekstit, mutta mä haluan niin kuin puhua kummallekin teille, koska mun mielestä oli tosi makeeta ensinnäkin, Sebastian, että sä löysit meidät jostain internetin syövereistä ja otit yhteyttä. Se sun asenne, miten sä lähit niin kuin tähän näin niin kuin mukaan, oli niin kuin tosi mun mielestä avoin ja joustava ja sä olit niin kuin innostunut. Ja sitä kautta oli tosi makeeta, että kun meillä synkkas, niin se mitä mä itse arvostan ja paljon niin kuin teen tässä mukana tässä tai on meillä niin kuin perusasiana on sen niin kuin se arvopohja, niin sä heitit sun hyvän ystävän Nikon tähän näin, että hei, että voisi olla toinenkin tyyppi, joka niin kuin voisi lähteä tällä niin kuin timanttisella asenteella mukaan tähän näin. Ja siitä oli tosi makeeta, että meilläkin sitten niin kuin synkkasi tämä homma. Ja tavallaan ei niin kuin siinä ollut epäilystä siinä, koska me jaetaan jollakin tasolla niin kuin samanlainen arvopohja, huumori ja ehkä jopa niin kuin jollakin tapaa niin kuin tämä maailmassa oleminen. Muutenkin, mitä mä voisin sanoa teille kummallekin, että se miten te laitoitte teidän niin kuin työpanoksen tähän näin, tähän niin kuin, mitä tämä oli, 7 viikkoa, mitä te olitte niin kuin mukana tässä näin, niin oli mun mielestä tosi uskomatonta. Tai että oli hieno nähdä se, niin kuin se moraali, mikä teillä oli niin kuin tässä niin kuin mukana. Miten te toitte myös kummatkin tähän, niin kuin mä puhuin, että me lähdetään yhdessä rakentamaan tämmöistä niin kuin Korpi Forestin niin kuin etätyökulttuuria, niin miten te lähditte tähän mukaan, niin se oli mun mielestä niin kuin tosi hieno, miten rohkeasti te hyppäsitte mukaan, toitte omalla persoonalla, omalla olemisellanne siihen sen oman mausteen, josta siitä syntyi sellainen hyvä pössis, mikä meille ylipäätänsä oli. Sitten tietysti mun mielestä oli tosi makeeta, että me saatiin konkreettisia asioita teidän kanssa niin kuin, rakennettua. Eli en tiedä, miten te sen, niin kuin, tää menee nyt aika mun monologiksi, mutta en tiedä, miten, se on taas ehkä tuttuakin, niin, mutta en tiedä, että miten te sen koitte, mutta niin kuin, meillähän oli tarkoitus niin kuin Mikon kanssa antaa teille niin kuin paljon vastuuta ja semmoista, että te saisitte niin kuin olla vaikuttamassa tässä näin. Toki niin kuin jos ajatellaan, tässä on vielä muutama asia, mitkä on niin kuin teidän töitänne, mitkä ei vielä näy,
mutta tulee sitten niin jossain kohtaa näkymään. Mutta tota, anyway, olkaa hyvä Niko, onneksi kiitoksia. Olkoon, kiitoksia. Tehdäänkö tälleen? Ja Sebastian, kiitos. Iso kaunis kiitos. Ja tota, kyllähän meillä aina, aina on myös tämä meidän, en mä nyt tiedä voiko sanoa niin kuin oma juoma, mutta tota, tämä plakattien ohella on tämä Bernard Mazarin tämmöinen laatukuohari, joka halutaan myös niin kuin, tarjota. Ja mutta sana on vapaa, haluatteko sanoa jotain? Nämähän menee ykkösellä nauhalle. Oletko mennä ensimmäiseksi? Meissä on vaikka ensissä varmaan oot sanavaa. No mulla on aina jotain mielessä varmaan. No siis, mulle tää tosi siisti kokemus ja sain paljon oppia tästä, että se oli mukavaa, että pääsin oikeasti teille, koska muistan silloin kun haki, niin te jäitte sinne muistiin sitten, kun oli ollut monen puhelussa ja kaikessa muussa, niin Google Meetissä sun muissa, niin muistan, että te kaksi jäitte silleen muistiin, että niin tuli monen hyvä fiilis, että sait tehdä. Teidän kanssa tuli heti semmoinen niin tasainen fiilis, että ei tunnu, että te puhutte mulle alas, koska mä oon harjoittelija, joka tulee sinne, eikä tullut sitten myöskään sinne, vaan se kesäsäheltä, joka tulee sinne säheltämään teidän systeemit sun muut. Eli te oikeasti luotitte meihin ja se oli ihan mukavaa ihan alusta asti, että ei tullut koskaan sitä fiilistä. Mut ei kyllä yksi hienoimpia kokemuksia tästä kyllä tähän asti ainakin, että kiitos, että annoitte meille tämän, ainakin mun mielestä tämä oli tosi siisti fiilis. Joo. Olla täällä. Kiitoksia. Kyllä. Joo, ja mulla oli vähän semmoista ressiä kanssa, että mistä mä nyt yhtäkkiä revin jonkun parkkapaikan. Mut sitten kun Sebu puhui teistä, niin tuli heti semmonen, että tää voisi ehkä olla semmonen, tai kuulosti siltä, että voisitte niinku haluta. Ja pääsin sitten tänne ja oli kyllä, niin kuin Sebu sanoi, että niin kuin hyvä kokemus silleen, että niin kuin harvasta, tai en mä tiedä, mutta niin kuin jotenkin itse ajattelin, että niin kuin harvasta niin kuin harkkapaikasta saisi niin kuin näin hyvää kokemusta, ainakaan näin niin kuin opiskelujen alkuvaiheessa. Et kun sai tehdä niin kuin alan hommia suoraan ja just että oli vastuuta. Ja joo. Joo. Kiitoksia. Joo. Mitäs tota, haluuks meidän tota kuvaaja sanoa jotain? Kova meininki. Kyllä, ehdottoman kova. On oikeesti ollut ilo ja kunnia saada tota, teidän kanssa tehdä tätä kesää ja tämmöstä näin. Tää aina tulee välillä tää juttu. Mutta anyway, hei, tää oli tässä tällä kertaa. Ja Korpi Forest kiittää ehdottomasti Sebu ja Nikoa. Korpi Forest kiittää teitä ja Korpi Forest kiittää metsää.